No niin, nyt sitä ollaan Ideaparkin suunnalla Ideaparkissa ja fillari on laitettu tonne suojaan, laitettiin fillari, siinä se nyt on, mun paholainen siinä ja, tai fillari on siinä ja tota, näin paljon täällä on satanut, että mun tässä laseissa on tollasia sarepisaroita, jonkun verran lasissa sarepisaroita, kun on satanut vettä. Vettä on satanut aika mukavasti, kun lasissa on sarepisaroita mun pyöräilylaseissa ja tästä lähdetään sitten Ideaparkin sisälle kattoissa juomapullo, telinetään juomapulloa ja pyöräillään kohta kotiin. Että nyt ollaan sateessa, pienessä tihkusateessa pyöräilty ja mä huputin tänne. Niin sen näkee, että tää on märkä, tää on huppu on tästä kastunut, kun täällä on sateessa pyöräilty, pienessä tihkusateessa. Ja tämmöstä, että nyt on saatu lenkki aikaiseksi 5/5, mutta toi sade on vähän semmoinen, että kun ei näe eteensä pyöräillä, kun silmän arskat menee ihan sarepisaroita täyteen, kun sataa, niin ei näe eteensä pyöräillä, kun sataa. Muuten on 5/5 on pyöräily ollut, mutta toi sade on vähän semmoinen 0/5. Ei muuta kuin meikäläinen lähtee sisätiloihin ja tämmöstä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Nyt on pyöräilty.